yksi mega tärkeä juttu muistettavaksi tai ennen kaikkea todeksi elettäväksi ja harjoiteltavaksi silloin, jos elämässä on joku tällainen vaativa ihmissuhde tai ihminen, jolla on tällaisia NS-korkean konfliktin piirteitä, on se, että älä alistu, mutta älä myöskään hyökkää. Ja tämä voi olla oikeasti tosi vaativaa, Usein jos meillä on sellaisia läheisriippuvia taipumuksia tai voimakas hallitseva hylätystulon pelko, niin me ollaan usein silloin enempi taipuvaisia siihen alistumiseen ja siihen, että, että toinen sillä voiman käytöllä, uhkailulla tai jotenkin mitätöivällä käyttäytymisellä saisi meidät jollain tavoin ehkä niin kuin alistaa, luovuttaa tai näin, että okei, mitä vaan, kunhan ei tule konfliktiin. Ja jos me tähän alistuvaan rooliin lähdetään ja suostutaan, niin se alkaa usein syömään meitä sisältä käsin, plus se silloin ylläpitää sitä toimimatonta suhdedynamiikkaa. Mutta hyökkääminen ei ole myöskään ratkaisu, se ei ole toimiva vaihtoehto, eikä myöskään se, että lähtee toiselle tykittää sitä, että kato nyt näin sä alistat, se ei luultavasti mene perille.